Minun nimeni on Henri Hyvönen ja tulen sukupuolen tutkimuksen oppiaineesta Helsingin yliopistosta, jossa väitöskirjaprojektini Men, Work and Care of the Self, Hybrid Masculinities in Finnish Working Life on esitarkastuksessa. Ja olen vuodesta 2016 asti toiminut työelämän tasa-arvoa ja sukupuolistuneita toimintakäytäntöjä tarkastelevan VIOL-hankkeen tutkijana ja olen ollut miesten syömishäiriöistä, miesten työelämään liittyvistä terveyskulttuureista ja miesten terveyden mediarepresentaatioista kiinnostunut nyt viime aikoina aivan erityisesti. Ja miesten terveyteen liittyvää julkista keskustelua osallistun siihen paitsi median suurkuluttajana myös asiantuntijahaastateltavana aina silloin tällöin. Mikä on mies? Tämähän on nyt itsessään semmoinen normi, mitä voidaan tässä, jos en sitä nyt aivan pura enkä paloiksi laittele, niin voin siitä ainakin muutaman palasen nakerrella reunoistaan tehdä siitä vähän semmoisen epätäydellisemmän kokonaisuuden. Tietysti kun puhutaan terveydestä, puhutaan ruumiista ja ruumiillisuudesta ja sitä kautta mieleen juolahtaa tietysti tämmöiset biologiset seikat ja sen takia miehiä useimmiten lähestytään tällaisena biologis-, fysiologis-, neuropsykologisena kokonaisuutena, joka sitten on altis erilaisille terveydellisille kommelluksille. Samanaikaisesti sanomatta, että ketkä identifioitumat, mutta empiirisen näppituntumani mukaan noin puolet jengistä on miehiä, kun katsoo tätä koko pallolla olevaa väestöä. Ja samanaikaisesti kolmas näkökulma lienee se, että miehet eivät ole vain identiteettikategoria, vaan kuten jo todettua, niin erityisesti teknillis-rationaalisen asiantuntijuuteen ja valtaan kytkeytyvä lokero. Ja sen takia meidän on tärkeää myöskin, paitsi että me kuulostelemme miehiä ja tarkastelemme miehiä, niin me mieluusti tietysti myös haluamme tunnistaa miehet miehiksi siellä, missä se on olennaisesti relevanttia. No, julkisen mieskeskustelun ongelmistahan voisi kirjoittaa muutaman gradun ja väitöskirjan ja sitten vielä esitelmöidä tässä loppupäivän. Se on varmasti eittämättömän ongelmallinen kategoria. Tässä keskustelu on jo sivunnut puhetta erityisesti suomalaisen etnisyyden ja suomalaisen miehisyyden välisistä yhteyksistä. Ja me mielellään siis puhumme tietysti suomalaisista miehistä. Se on meillä hyvin likeinen kategoria. Me mieluusti makustelemme sitä ja sitten rupeaa Finlandia soimaan päässä ja tulee mieleen Tuntematon sotilas. Hyvin usein, kun puhutaan terveydestä, niin suomalainen mies on ongelmakategoria. Hän napsii lihapirkoita ja nakkeja, juo päälle olutta. Hän on todennäköisesti hivenen tukeva, ylipainoinen, lihava, ei liiku, on mielellään hyvin työstressaantunut, ahdistunut, mutta ei puhu tunteistaan, kärsii monin tavoin. Ja suomalainen mies toistuu keskustelussa, mutta me emme suoranaisesti tunne, että mistä hän on tullut. Hän on yhdistelmä tällaisia hyvin hähmäisesti määrittyviä biologis-fyysisperäisiä ominaisuuksia ja sitten yhdistelmä jotain tällaista vähän hämäräperäistä traditiota tai kulttuuria. Jotain, joka mahdollisesti on sosiaalisesti rakennettu, mutta jonka alkuperää meistä kukaan ei oikein näytä tuntevan. Niitä vaan on tuolla jossain pyörimässä, suomalaisia miehiä. Ja sitten voi huonosti. No, mehän tietysti tiedämme, kun tutkimusta miehistä on varmasti tehty niin pitkään kuin yhtään mitään tieteellistä tutkimusta on tehty. Me tiedetään kaikenlaista. On totta, että ne ruumiit, jotka syntymässä määritellään miehiksi, ovat biologisesti hauraampia koko elinkaarensa ajan. Ja miesten kuolleisuus on suurempaa kaikessa elinvaiheessa kuin muiden sukupuolen edustajien ja samanaikaisesti miesten elinajan odote on kaikkialla länsimaissa huomattavasti naisia alhaisempi. Ero on tiettävästi jopa 7 vuotta tälläkin hetkellä.
samanaikaisesti paitsi biologisia syitä, me tunnistamme myös psykososiaalisia, yhteiskunnallisia ja kulttuurisia syitä. Eli se, että miehet ainakin stereotyyppisesti tai sitten tämmöisen jo vähän vanhemman vakiintuneen tutkimustiedon mukaan ottavat enemmän riskejä, kohtaavat enemmän ongelmia työelämässä tai harjoittavat ongelmallisia käytäntöjä, eivät hakeudu ajoissa terveyspalveluiden piiriin, ynnä muuta. Ja miehet ja työelämä muodostaa myöskin kaksi keskeistä kategoriaa, jotka kiinnittyy toisiinsa. Ja usein puhutaan miesten taipumuksesta uhrata itsensä. Miehen kärsimys on tällaista hyvin glorifioitua, että siihen liittyy yhteiskunnan tukitoimintoja ylläpitäviä mielikuvia. Mies tekee työtä ja tuottaa näin tämän leiväntuoja-asemansa kautta sitten sitä hyvää, jota me yhteiskunnassa jaamme. Samanaikaisesti miehen kurjuutta, sitä miten hän ei huolehdi itsestään, vaan hän pelkästään uhraa itsensä työlle, myös kauhistellaan. Siihen liittyy myös tämmöinen koominen, huvittava perusvire. No, yhteiskunta muuttuu ja se elintila, jossa tällaista miehenä olemisen tapaa on voinut harjoittaa, tietysti on pikkuhiljaa sulamassa käsiin. Miesvaltaisten teollisuustyöpaikkojen, ei häviäminen, mutta hiljattainen väheneminen vaikuttaa siihen, että miehiä ja miehisyyttä joudutaan myös sellaisessa segregoituneessa yhteiskunnassa, kuten Suomi, katsomaan vähän toisesta näkövinkkelistä. Samanaikaisesti se työ ja työn tekemisen tapa, joka meille yhteiskunnassa tarjoutuu, on entistä enemmän kiinnittynyt loppuviimein palveluihin ja siihen, että miten me ollaan yhteiskunnassa tekemisissä sitten toinen toistemme kanssa. Sellaista positiota, jossa mies voisi aivan hirveän pitkään olla täysin eristäytyneenä muista ja olla sitkeä ja tällainen puhumaton, voimakas ja voimaa esittelevä suomalainen mies, niitä on tarjolla entistä vähemmän. Samanaikaisesti työurien katkonaistuminen ja organisaatioiden kiinnostuminen entistä enemmän työntekijöidensä terveydentilasta ja hyvinvoinnista tuottaa sen, että terveydestä ja terveyspuheesta on entistä enemmän tullut myös miesten ammattilaisuuden keskeinen rakenneosa. Onko kaikki siis hyvin? Onko tämä ongelma nyt tässä, kun olen kääntänyt selkäni ja sitten katsonut takaisin, niin purkautunut itse itsestään viimeisen 10 vuoden aikana? Uskaltaisin väittää, että ei. Teimme Viol-hankkeessa 2016 tämmöisen 4 kuukauden seurantajakson, jonka aikana muodostimme aivan uskomattoman läjän paperisilppua, 2555 tekstiä käsittävä media-aineisto syntyi tämän kevään aikana, josta kirjoitimme dosentti Jukka Lehtosen kanssa ensin tällaisen määrällisen raportin, jossa tarkastelimme, että minkälaisia tai että miten kirjoittajien sukupuoli ja muut tekstissä esiintyvät sukupuolet, kuvituksessa esiintyvien hahmojen sukupuoli, etnisyys ja muut erot, miten ne tulevat näkymiin, millaisena yhdistelminen ne esiintyy. Ja sitten mä itse tarkastelin miehiä ja miesten terveyttä työelämässä vielä 2 artikkelin verran. Keskeinen tulos on se, että self-help-kulttuuri ja terveys eivät enää ole miehille ja tällaiselle työn kautta rakentuvalle miessankaruudelle vastakkaisia kategorioita, vaan niitä olennaisesti leivotaan toisiinsa kiinni. Terveydestään huolehtiva mies on esimerkillinen. Hän on ahkera, perään antamaton ja vaatimaton. Ja lisäksi hän ilmaisee kurinalaisuuttaan ei sillä, että hän heittäytyisi puhumattomaksi oman terveytensä suhteen, vaan sen, että hän ottaa sen oman terveytensä hyvin skarpisti ja vapaa-aikanaan sitä huoltaa, tekemättä siitä kuitenkaan liian isoa numeroa. Hänellä on niin sanotusti hyvä asenne. Tai vaihtoehtoisesti mies näytetään tällaisena teknis-rationaalisena terveyden asiantuntijana, joka puuhastelee muistilistojen, tarkistuslistojen,
älypuhelinsovellusten parissa. Hän tietää, mikä hänen sykkeensä on, ja hän sports trackerin kautta sitten seurailee lenkkituloksiaan ja osaa kertoa muillekin, että laittamalla vain puoli tuntia päivässä tiettyinä aikoina sen hyvin hallittuun treenaamiseen olet parempi työntekijä ja sitten bonuksena mahdollisesti vielä jaksavampi isä, jos se muistetaan jutussa mainita, todennäköisesti ei. Mitä tästä nyt sitten pitäisi päätellä? No, hyvät uutiset on se, että miehiä, vaikka he aika ajoin terveystieteellisessä tutkimuksessa näyttäytyvät terveyden ongelmakategoriana, niin heitä ei enää siihen muottiin hillota samalla lailla kuin vielä ehkä 10-20 vuotta sitten. Samanaikaisesti miesten terveys on osa tällaista työelämään liittyvää suoriutumista. Ja olkoonkin, että tutkimukseni kohdistui nimenomaan terveyden ja työelämän ja miesten yhdessä esiintymistä tuottaviin representaatioihin, niin samanaikaisesti olennaista on se, että hoiva, kun se kohdistuu muihin kuin itseen, ja miesten perhe-elämä rajautui hyvin voimakkaasti tämän aineiston ulkopuolelle. Siten, että terveydestään huolehtiva mies on sankari työelämässä ja vain siellä työelämässä. Myöskään työuupumusta ja väsymistä tämän sosiaalisen roolin, miehen tuottaja, työelämän sankarin roolin täyttämiseen ei jutuissa juurikaan tarkasteltu, ja silloin kun se mainittiin olennaisesti kielteisessä valossa. Jes, se taisi olla meikäläisen päänavaus tältä erää. Kiitoksia.